No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Lost ja tervetuloa uutta video pariin. Tämä on video YouTube vlog päivä 57. Joo, enää 2-3, niin en mä tiedä. 2-3 jakso, niin taitapi olla 2 jaksoa, en tiedä, ihan sama. Joo. En tiedä, miksi oli noin mobiilitukiasema pois päältä. Mutta ihan sama. Joo. Kysykö mitä mä teen? Kyllä. Aika äkkiä taas, kun on päivä mennyt. Kohta on taas lauantai. Tai no, huomenna perjantai, mut silti. Joo.
Mutta hei, tämä video taitaa olla nyt tässä summaru.